sunnuntai huomenta. Käytiin aamiaisella, ollaan vielä Oulussa hotellissa ja piti kuvata tosta, aina pitäisi kuvata tuota aamiaista, kun hotelli aamiaista jotenkin niin ihania. Ja, mutta eihän se Williamin kanssa niinku kahdella aikuisella aivan kädet täynnä, että saatiin hoidettua aamupala hetki. Ja tultiin vähäksi aikaa vielä tähän leikkipaikkaan ja kohta sitten aletaan pakkaamaan kamppeita kassiin ja lähdetään ajelemaan kohti Haaparantaa. Miten Viljami laskee mäkeä? Miten? Noi, se kiipee. Asette, wow! Suloinen sekasotku. Ihan on nukuton näköistä täällä ja Viljami ei kyllä nukkunut pinnasängyssä. Nyt kamppeet kassiin. Lähetään. Tässä maksaa se pysäköintivuorokausi täällä. 15 euroa. Operaatio taivutetaan Ruotsin laiva pois parkkiruudusta. Poistu liikenneympyrästä, sitten jatka tiellä. Ollaanko me nyt Ruotsissa? Ilmeisesti. Tuossa on tulli, niin kyllä me varmaan nyt ollaan Ruotsissa. Ja kello onkin sitten 9. Saadaan elää edellinen tunti toisen kerran. Täällä näitä marketteja on. Valtava Ikea täällä. Ei olla kyllä Ikea menossa, mutta nyt tuli ongelma, että ainakin Ikea aukeaa 10:00 ja just pomppasi kello 9:00. Karkkikaupan pitäisi olla jossain täällä. Valtavat on kyllä nämä parkkialueet, ihan ilman laaja kulmakuvaakin. Ihan tuolla päässä on käynti. Se aukeaa 9:00, ihan mahtavaa. Heti kahvassa kiinni. Pärjätäänkö me suomen kielellä täällä? Täällä on muitakin karkkikauppaa menijöitä heti 9:00. Muuten mahtuu Volvo kääntymään. No niin, Viljami. Ollaan Ruotsissa. Onko tää Viljami ensimmäinen sun ulkomaanmatka? Taitaa olla. Mä sanoin, Laura, että tää on niin iso karkkikauppa, että koskaan nähdä.
Mini-oreo. Montako pystyä otetaan? Limu-osasta. Katsotaanpas mitä täällä. Olisiko täällä sitä ihan originelli Dr. Pepperiä? Siinähän sitä on. Ja tommosen euro 60 purkki. Pitäisikö ottaa koko laatikko? 3,5 kiloa irtokarkkia pyöreästi vähän vaille. Limuja ja tuliaisia koirien hoitajille ja talonmiehille. Nyt lähdetään katsomaan joku syömäpaikka. Se olisi nyt niin kuin Ruotsin aikaa. Kello niin paljassa. 10. Eli Suomen aikaa 11. Eli ihan loomassa aika. Kohti Finland. Olen niinku tunti Ruotsissa. Rusta. Tuossa haaveili äsken ääneen, että joskus kun olisi aikaa, niin ei muuta kuin tähän näin ja jatkais vaan tuolle syvemmälle Ruotsiin. Tuossahan luki Karesuvanto tuossa yhdessä kyltissä, niin Ruotsin Lappia kohti työntelis menemään. Etsitään ruokapaikka kyllä Suomen puolelta. Mennäänkö Raksin buffettiin? Sittarihan me mennään, kun ollaan Ruotsissa käyty. Niin. 7 tuntia pyöreästi kotimatka ja 500 000 Volvolla. 543 000 on mittarissa. Ei oo kyllä mitään sellaista pelkoa, että ei kotiin tällä päästäs. Mennään taas maan alle. Mennään pimeyteen. Tuli seinä vastaan. Mitä nousi maailma? Mitä nousee tuo ovi? No onneksi nousi. Käsittää siellä on ihmiset. Okei. Viljami rattaisiin ja lähdetään kattelee syömähommia. In, liukuportaat. Ha, koistel. Nön. Jotenkin tosi huonosti tullut ääni näille tän aamuklipeille. Pitää huutaa tälle puhelimelle, mutta kun en mä kehtä huutaa, kun mä muutenkaan puhu kovin kova. Matkan tähän, niin Haaparannasta tai Torniosta tähän editoin tätä videoa. Tultiin Tukoksen ABClle. Pitää vähän jaloittelupaussia. Päällikkö tankkasi autoa siinä Iin kohdalla ja me ollaan me muut ollaan istuttu autossa Haaparannasta asti, niin vähän jalotellaan. Mennäänpäs nyt testissä Tupoksen ABC leikkipaikka. Mä en tiedä, Viljami otti se. Täällä on tämmönen toukkamato ja vähän kiipeilyhommia. Viljami, ei sä voi siellä seistä.
Varovasti nyt, ettei käy kuinkaan. Iskä meni hakemaan meille jäätelöä. Magnumia syötiin. Kiitos. Minä otin kahvini mukaan, kun tahtoo olla nuo kahvitauot ja jalottelutauot Viljamin kanssa sellaisia, että sitten kun se tauko on ohi, niin minä istun alas pitää tauon. Reipas 200 kilometriä, 2,5 tuntia kotiin matkaa. Seuraavassa aamussa ollaan maanantai huomenta vaan. Tultiin siinä joskus vähän ennen 5 iltapäivällä eilen kotiin. Loppumatka meni edellisenkin lipin jälkeen ihan hyvin. Ei pysähdytty enää missään, ajettiin suoraan kotiin ja sitten alkoi kassien purku ja Viljamille päivällistä ja koirien hoitoon heti sitten pentuja ulos ja ruokaa niille ja sitten kohta iltatoimet ja wow, nukkumaan ja tänä aamuna sitten taas 6 koiran hoito ja lapset hoitokuntoon ja Lauralle hiukset, se lähtee vajaa tunnin päästä eskariin, taksi tulee hakee ja päällikkö on siis vielä lomalla tossa, niin miten mä selviin näistä aamuista sitten kun päällikön lomalla. Pitää varmaan herää 3 tuntia ennen kuin mun pitää lähteä mihinkään, en mä tiedä. Mä vien Viljamin nyt hoitoon ja meen tekee toimistohommia ja päättelen tän videon nyt tähän ja saan ladattua tän suht nopeasti nyt tänään teille, kun on valokuidun äärellä tuolla kylillä. Kiitos kovasti, kun olit mukana käymässä Haaparannassa ja ajelit meidän kanssa tylsää nelostietä. Ei muuta kuin oikein hyvää alkanutta viikkoa ja nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!